Moi, mä oon Elina. Ja mä Sofia. Kiitos kommenteista ja kysymyksistä. Me vastataan niihin myöhemmin, mutta nyt meillä olisi teille kysymys. Me mennään haastattelemaan suomalaisia olympiaurheilijoita, jotka on lähdössä Korea-olympialaisiin. Lähettäkää vaan meille teidän kysymys, niin te ehkä näette teidän kysymyksen Yleltä. Muistakaa katsoa olympialaiset Yleltä. Ja me tietenkin kannustetaan Suomea! Hyvä Suomi! Suomi!